Me ollaan joihinkin videoihin saatu kommentteja siitä, miksi työsuojeluviranomainen ohjaa työntekijöitä olemaan yhteydessä ammattiliittoon eikä hoida asioita itse. Työsuojelun valvontalaki säätää siitä, minkälainen toimivalta meillä on ja miten työsuojeluviranomainen valvoo työsuojelua koskevia säädöksiä eli lakeja. Meidän toimivalta ei kuitenkaan ulotu valvomaan yksittäisen työntekijän edunvalvontaan liittyviä asioita. Se tarkoittaa, että me ei voida puuttua esimerkiksi työsuhteeseen liittyvään riitatilanteeseen, jossa työntekijä ja työnantaja on erimielisiä siitä, miten se tilanne pitäisi ratkaista. Tällaisessa tilanteessa on kyse yksityisoikeudellisesta riita-asiasta, johon meillä ei ole toimivaltaa puuttua. Me ei voida myöskään tulkita työehtosopimuksissa sovittuja asioita, joiden osapuolina on työnantaja- ja työntekijäjärjestöt. Työsuojeluviranomainen valvoo lakia, mutta työehtosopimuksissa on voitu asioista sopia paremmin tai tarkemmin kuin laki edellyttää. Esimerkiksi palkkojen, työaikojen tai lomien suhteen. Me voidaan siis antaa neuvoja siihen asti, mihin meidän toimivalta ylettyy. Työehtosopimuksessa sovittuja ehtoja koskevassa riitatilanteessa tai yksittäisen työntekijän työsuhdetta koskevassa riita- tai erimielisyystilanteessa tulee työntekijän kuitenkin kääntyä työpaikan luottamusmiehen tai oman ammattiliiton puoleen. Jos et kuulu ammattiliittoon, voit saada apua oikeusaputoimistosta tai muilta yksityisiä lakipalveluita tarjoavilta tahoilta.